Suomessa jo yli 6 vuotta. Olen kotoisin Thaimaasta. Eka koulupäiväni on tosi outo, kun en osaa vielä suomea. On ihan pihalla, missä kaveri opiskelee tai puhuvat. Täällä on aina E. Ja kun taivutat sanaa, tulee 2 E. Eli kaikki sanat loppuvat. Kun tuli suomen, suomen kieli tosi vaikea, mutta nyt on tottunut siihen, että se ei ollutkaan vaikea. Sanot. Veneessä. Suomalaisessa koulussa on erilaisempi kuin Thaimaassa. Tulee 2 E. Suomalaiset opettajat on tosi kivoja ja hauskoja. Veneeltä. Olen saanut tässä koulussa kavereita jutelmalla ja luokassa oli kivoja kavereita. Suomessa saa laittaa ihan mitä vaan vaatteet koulu, mutta Thaimaassa ei. Normaali koulupuvuilla on valkoinen paita ja sininen hame ja sininen kravaatti. Joka päivä koulu alkaa kello 8 ja loppuu 4. Jääpit. Välkällä saa mennä ostaa jotain syötävää. Mun vanhassa koulussa on krispykoulu ja pitää käyttää kaikki juttuja koulumerkkejä. Olen Xenia, olen 15 vuotta vanha ja olen Venäjältä. Kun mä tulin Suomeen, mä en osannut melkein mitään suomen kielessä, mutta menin suoraan suomalaiskouluun. Siellä ei ollut yhtään maahanmuuttajia paitsi minä. Ja mulla ei ollut ystäviä, koska en puhunut suomea ja se oli tosi vaikea. Opiskelin suomalaiskoulussa melkein vuosi ja sitten menin toiseen kouluun. Ja kun tulin tähän kouluun, täällä oli tosi paljon maahanmuuttajia ja mulle tuli paljon kavereita. Nyt jokainen koulupäivä on tosi hauskaa ja mukavaa. Kaverit ovat tosi tärkeitä minulle ja ne auttavat minulle joka päivä ja tarjoavat tukea. Ystävyys erilaisen kulttuurien kanssa on joskus vaikeaa. Joskus vaikeuksia riippuu kielestä, joskus kulttuurista, mutta suurin osa vaikeuksista riippuu ihmistä. Minulla on tosi hyvät kaverit, heidän kanssa on tosi hauskaa. Me vietetään tosi paljon aikaa yhdessä vapaa-ajalla ja koulussa. Me naurataan ja opiskellaan suomea yhdessä. Nimeni on Polina ja olen kotoisin Venäjältä. Ja kun muutin Suomeen, en ole tiennyt melkein mitään. Jos on ujo ja hiljainen, on vaikea tutustua uusiin ihmisiin ja siksi aluksi minulla ei ollut ystäviä lainkaan. Kaikki ympärillä tuntui pelottavalta ja oudolta. Välitunnin jälkeen minä laitoin takin naulakkoon ja aloin riisua. Ja sitten yhtäkkiä juoksi joku poika ja alkoi huuta minua. Ja minä pelästyn, en tiennyt miksi hän huusi. Mitä tapahtuu? Hei, sitten se huomaa opettaja ja sanoi pojalle, että hänen täytyy pyytää anteeksi. Hän pyysi, mutta en ole tiennyt, miten tarvitsee antaa anteeksi. Ja minä sanoin vain joo. Nyt ymmärrän, että naulakko, mihin mä laitoin takin, oli sen pojan. Mutta sitten mä löysin ystäviä. Olen Joahi. Olen kotoisin Purmasta. Olen asunut Suomessa 6 vuotta. Puhun 4 kieltä. Karen, Purman, Karenin ja suomi. Oikeesti niin kuin mä en taju miksi. Ensimmäinen koulupäivä Suomessa oli pelottava. Koska kaikki tuotettivat, kun kävelimme ohi. Koska olimme erinäköisiä kuin he. Silloin en ymmärtänyt sanaakaan suomea, kun suomalaiset puhuvat meille. Mutta jotkut sanat olivat hassuja, koska ne kuulostivat samanlaiselta kuin meidän äidinkielen. Vesimelun ja lausuminen ja Karenin kielellä tarkoittaa haluaa nähdä haudan. Sää tarkoittaa syödään.
puutarkita hamsteri. Ja päätarkita kukka. Olin 3. luokalla, kun tulin Suomeen. Suomalaisia kaverita sain vastaan 4. luokalla, koska silloin en osannut puhua yhtä suomea. En edes aakusia. Suomalaisia kavereita sain, kun pelasimme pelejä tai ulkopelejä. Esim. Jalkapalloa, hippa ja kirkuratta. Jalkapallopeleissä olin silloin niin hyvä maalivahti, että kaikki haluavat olla mun puolella. Sen syystä sain myös paljon kavereita. Olen Yishuan. Mun ensimmäinen koulupäivä oli Kouvolassa, vanhassa talossa. Koulussa oli vain 2 valmoluokkaa. Tänään opiskellaan kertotaskuja. Ottakaa kirjasta sivu 30. Ensimmäinen koulupäivä oli minusta kiva. Opiskeltiin numerot. 10 kertaa 4. Mitä se on? Sain sieltä heti monta uutta kavereita. 10 kertaa 4 on 40. Kun tulin tähän kouluun, oli tosi erilaista kuin Kouvolassa. En oikeasti viihtynyt. Sitten kun pääsin valmoluokkaan, sain sieltä hyviä ystäviä. Nyt viihdyn tosi hyvin koulussa. Miten mä? Minä en ole vanha. Kiinassa ei ole ilmaista käytä koulussa. Meidän täytyy maksaa itse ruokaa. Joka päivä on myös pakko siivota luokkaa, pestää lattiaa ja pyyhkiä taulua. Meillä on myös paljon läksyjä. Jokaisesta oppiaineesta on 2-3 työkirjaa. Kiinassa koulussa välitunnilla oppilaiden ei ole pakko mennä ulos. Ja emme koskaan vaihtaa luokkaa, vai opettajat vaihtelevat. Olen Aleksa ja olen asunut Suomessa 1,5 vuotta. Silloin kun tulin Suomeen, en osannut yhtään suomea, mutta silti mun muistot ovat parhaimmat. Kun tulin tähän kouluun ensimmäisenä päivänä, mulla oli kauhean nälkää, mutta olin liian ujo syödä silloin, niin en syönyt. Sitten kun menin pois ruokalasta, otin yhden näkkileivän. Mä en tiennyt mikä se on ja luulin, että se on joku jälkiruokaa. Se oli ihan kauhean makuinen ja mä luulin, että suomalaiset eivät osaa tehdä ruokaa. Sitten mä selvisin, että sen päälle piti laittaa voita. Olen Oili. Olen asunut Suomessa noin 6 vuotta. Muutin Suomeen 2011 kesällä. Mun ensimmäinen päivä koulu on vähän erikoista, koska olen joutunut väärään kouluun. Voi ei, sä oot väärässä koulussa. Mun tarvii soittaa tän Itäporin yhtenäiskoulun rehtorille. Multa kysyttiin paljon kysymyksiä, joita mä en ymmärtänyt. Ja mä en tiedä, mitä mun pitäisi tehdä, niin sen takia mä kirjoitin niille oma nimeni. No hei, täällä Ulvilakoulussa teknisen työn opettaja soittaa. Mulla on tässä vieressä tämmönen nuori oppilas, joka on väärässä koulussa ja tarvitsisi olla siellä Itäporin yhtenäiskoulussa. Voisiko järjestää kyyvi hänelle? Alussa on vähän vaikeaa, kun ympäristö muuttuu ja uusi kulttuuri, mutta täällä ihmiset ovat tosi ystävällisiä. Hei, mitä sä kuuntelit? Saan paljon kavereita koulussa ja sitten mua autetaan tosi paljon koulussa, vaikka en osannut niin hyvin suomen kieliä. Mä tykkään niistä. Mäkin tykkään niistä. Ajattelen aina tulevaisuudestani, mitä minusta tulee isona. Suomessa on mahdollisuus mennä kaikkeen kouluun ja kaikkeen ikään. Minusta tuntuu, että se on tosi hyvä asia ja tosi hieno asia,
koska minun omassa maassani ei voi mennä kaikkiin. Sulla täytyy olla rahaa, että maksaa koulu, mutta Suomessa on tarjolla ilmaista koulua ja mahdollisuus kaikki ammatteihin. Bye bye! Bye bye!